Hei, ja tervetuloa nuorten magasiniohjelma Vakava Jyrkiin. Minä olen Juha. Tänään aiheena on julkisuus ja sen käyttäminen kansanterveyden parantamiseksi. Palataan ajassa taaksepäin. Aikaan, jolloin Suomessa oli nälänhätä. Ruokaa ei ollut muulla kuin ihmisen ruoansulatuskanavissa. Yleinen uskomus oli, että ulostaminen oli ruoan tuhlausta, ja sitä paheksuttiin. Tämän vuoksi 3/4 Suomen väestöstä räjähti. Sukupuuton pelossa palkattiin elokuvataivaan kirkkain tähti ja pätkä televisioituun tietoiskuun. Mikä on pätkä? Asiahan ei tietysti sinulle kuulu, mutta vatsani pulpparoi kun viimeistä päivää. Elää huoli, pätkä. Kyllä tähän liäke löytyy. Tulepas kattoo. On kauniina muistona karjelarmaa, siellä pitkä ja pätkää paskantaa. Metsän siiveksissä istualtaan, kuumat ja mukavat paskat. Hetki taas menneitä mieleeni tuo, kun suoleni kivelee agnia suo. Heitäämme pökeleeni pätkän luo, nyt kädessäkin haisee paska. Pätkä se pökeleeni hoppuri vielä, siellä se varmaan vieläkin lie. Pätkäni kuitenkaan pesin vielä taas pätkältä tuulee paska. Minä on päällä sammalten, höyrystyydestä suolien. Pätkä ei pyhy kappikeen, vaan sen taas pätkältäkin tuulee paska. Oi,